Jee, ihanaa päästä Särkänniemen. Niin on. Ollaanko me jo perillä? Ei vielä. Tuollahan se jo häämöttääkin. Särkänniemi. Oho, ajomme jotain päin. Tässä on parkkipaikka. Paikka. Jee, ihanaa. Niin kyllä onkin. Tuu jo, täti. Täti? Ai. Nukahdin hetkeksi aikaa. Noit. Mennään. Katso. Tuolla on Särkänniemi. Tittari. Katsotaan nopea, kun toi raketti lähtee. Menepä siihen. Mä menen! Sä oot kuule sen johtaja, sä laitat sen päälle, tyhmä. Oi sori. No niin. Nyt. Se oli hauskaa. Me halutaan mennä tohon, täti. Täti? Täti! Juu. Minä menen. Tulkaa. Oi. Ottakaa minua. Ottakaa minua. Kuulutus. Tänään on 2 delfinaario. Ja kaikki tulee sinne. Mennään mekin, täti. Katsotaan, onko sinne lippuja. Mennään. Se ei maksa mitään, vaan jos teillä on rannekkeet, pääsette sinne. Jee, nyt me voidaan mennä. Tulkaa niin, minä maksan teidät. Anteeksi, neiti. Ei. Voitte tulla jälkeeni. Me menemme katsomaan ruokia. Joo. Tuli sinun vuorosi. Oli 3 lippua. 1 aikuislippu ja 2 lastenlippua. Hei! Ei saani. Selvä. Ja antakaa tassunne. Siis, antakaa tassunne. Mulle tuo 2. Miksi mä oon aina vikaa? Siksi, kun mä oon sua vanhempi vuoden. Ja ihan sama. Älkää riidelkö. Kato, tuolla on ruokia. Mennään ostaa 1. No katsotaan nyt jotkut pienet kelut. Sitten kun tulee nälkä, niin sitten otetaan. Joo, tuu. Mä haluun ton Nallen. Joo. Selvä, ostan sen sinulle. Mä haluun ton lumiton, ton. Ai, tämän. Joo. Eikö mä haluan ton Ankan? Olet hyvä. Ja minä maksan nämä. Antakaa ne minulle. Paljonko sanoja maksaa? Tänään kaikki on ilmaista. Jee! Anna. Mutta, joo. Mä vien sen autoon. Joo. Vie sinäkin tuo. No niin. Siellä ne ovat. Tule. Ai! Sattuiko? Ei. Mä leikin. Okei. No. Minne mennään aika? Mennäänkö tonne liukumäkeen? Siellä voi olla ihan yksin. Joo. Oho, sun aika. Onneksi sitä voi ylentää. Näin. No niin, tuokaa se. Tuossa. Mä menen eka yksin. Selvä. Minä odotan teitä täällä alhaalla. Hui! Mun vuoro. Joo, onneksi tulee automaattisesti. Ylös! Nyt mä. Se oli hauskaa. Täti, me mentiin jo. Hienoa, minäkin voin mennä. Mutta täti, sinne piti mennä tällaisella. Niin, tuolla vaunulla. No, minä höpsö. No, haluaisitteko te mennä tuohon maisemajunaan? Joo.
Mennään ylös. Täällä ei oo ketään. Miksi? Miksi? Mutta ensiksi menemme tänne. Saatte ensiksi mennä kahdestaan, koska minä tulen vasta. Tää menee automaattisesti ylös. Apua. Aika korkealla. Ei ees. Nyt se pysähtyi vähän. Ja uudestaan. Se oli ihan... Vielä kerran. Joo. Hui! Nyt mennään pois. Joo. Ai. Tuu. Kultus. Kaikki delfinaarion. Mennään autolla täti delfinaarioon. Juu, mutta missä minä olen? Sinähän olet siinä, siellä. Missä täti olet? Missä olet? Minä olen vessassa. Joo. Ei kun olet tässä. Mennään autolla nopea delfinaarioon. Mennään. Mä menen taakse, koska mun alle on siellä. No niin. Delfinaarioon. Ai! Tuhma. Täällähän me ollaan. Pitää varmaan odottaa muita. Odotetaan. Kyllä ne kohta ne muutkin tulee. Niin. Tosi hauskaa tämä. Niin. Tulin. Tää on kyllä tosi kiva, niin. Hei, odottakaa minua. Ei tää edes vielä alkanut. No ihan sama. Ja minä olen kuuluttaja. Nyt teen delfinaario, alkakoon! Ja nyt hyppuu! Ja sitten, haluatko mäkeä? Ja alta mennään ja ympärää! Ja sitten yli. Ja sitten toisen delfiinin yli. Ja mennä. Hui. Ja kutitus. Ja kutitus. Ja jotkut saavat sitten tulla näiden päälle koittamaan. Minä. No te kaksi. Jee! Mä menen mä ton liilan. Mä menen siniseen. Onneksi meillä oli uimapoukut mukana. Niin, kaiken varalta. Ja muistakaa ottaa tällaiset turvajutut. Joo. Joo. Turvajuttuihin. Mennään.
en minä päässyt sinne. Tai minä. Mutta he olevat vasta lapsia. Mäkin. Ja mä. Mä oon kaikista lapsellisin. Mutta nuo ovat vasta 3-vuotiaita penkillä. Minä en halua riitellä. Kato mä Ja tämän tarinuksen opetus oli Sähkäniemessä on kiva, kannattaa mennä. Heippa!